ihossa, olevassa, ihossa, ovat ripset. Mitä tulee kaikkein pyhimmän, muinaisen silmiin. Etsi kaikkialta, missä hän astui. Mutta kukaan ei voinut kertoa, piilotettua mysteeriä. Ja siksi hänen silmissään ei ole kulmakarvoja, eikä ripsiä. Nämä aivot on mukautettu ja valaistu kolmella ylivoimaisella valkoisella loistolla. Niihin on kiinnitetty tuhansia heroja. Ja näitä kutsutaan valkoinen taivas ja maa ripsillä. Salma hänen silmäpupillillaan voitelekoon taivallisten kärmeiden herraa. Ja hänen silmäripsensä terveisiä valkoiselle, terveisiä mustalle. Tehokkaat ovat hänen ripset, silmäripset.